Jyväskylässä sijaitseva suomalainen musiikkikampus on ainutlaatuinen 3 oppilaitoksen yhteisö, jonka muodostavat ammattiopisto Gradia, Jyväskylän ammattikorkeakoulu ja Jyväskylän yliopisto. Vuonna 2021 uudistetut tilat tarjoavat opiskelulle ja tapahtumille huippuluokan puitteet. 2 vierekkäin sijaitsevalta kampukselta löytyy kaikkea konserttisaleista äänitysstudioihin ja musiikkiterapiaklinikasta liiketutkimuslaboratorioon. Gradiassa voi opiskella musiikkialan perustutkinnossa muusikoksi tai musiikkiteknologiksi. Jyväskylän ammattikorkeakoulussa tarjolla on musiikkipedagogin AMK ja ylempi AMK-tutkinto. Jyväskylän yliopistossa voi opiskella musiikkikasvatusta ja musiikkitiedettä valmistuen joko musiikin aineenopettajaksi tai luokan ja musiikinopettajaksi sekä musiikki- ja kulttuurialan asiantuntijaksi. Suomalaiseen musiikkikampukseen kuuluu myös Siltin lukio, jonka musiikkilinjalla voi suorittaa ylioppilastutkinnon ja halutessaan osallistua musiikkikampuksen monialaisiin projekteihin. Opiskelijoiden on mahdollista osallistua oppilaitosrajat ylittäviin opintoihin sekä yhteistyöprojekteihin, joita ovat esimerkiksi musikaalit, oopperat, lastentapahtumat sekä erilaiset konsertit ja monitaiteiset produktiot. Modernilla esitystekniikalla ja LED-seinällä varustettu siltasali tarjoaa huippuluokan olosuhteet vahvistetulle musiikille, tanssille ja muulle näyttämötaiteelle. Hannikaissalin hienosti soiva akustiikka palvelee erityisesti klassisen musiikin tarpeita. Tanssin opetukseen käytössä on 2 valoisaa tanssille optimoitua joustolattiarakenteella ja harlekin pinnoitteella varustettua salia. Lisäksi tiloihimme kuuluvat muun muassa viihtyisä monitoimisali sekä uniikki ja tilava musiikka-auditorio. Oppimistiloja löytyy joka lähtöön soitonopetustiloista ryhmäopetustiloihin ja bändiluokkiin sekä erityisvarusteltuja luokkatiloja esimerkiksi etäopetuksen ja muskareiden tarpeisiin. Mutkulla eli Jyväskylän yliopiston musiikin, taiteen ja kulttuurin tutkimuksen laitoksella tehdään maailmanluokan tutkimustyötä. Musiikin, mielen, kehon ja aivojen huippututkimusyksikkö tarkastelee musiikkia oppimisena ja hyvinvointina, tunteina, vuorovaikutuksena, kehollisuutena ja kognitiona. Lisäksi alueen monipuolisimmasta harrastustarjonnasta löytyy vaihtoehtoja kaiken ikäisille. Gradian musiikin ja tanssin harrastuspolku voi viedä varhaisiästä aina syventäviin opintoihin saakka. Musiikin opetusta tarjoaa myös JAMKin harjoitusmusiikkiopisto. Eri puhallin- ja jousiorkesterit, tanssin produktioryhmät sekä lukuisat konsertit ja näytökset ovat innostava osa laadukasta harrastamista. www.musiikkikampus.fi